Mitä kuuluu mun murtuneelle nilkalle? Mun nilkka murtui tosiaan maaliskuussa ja toukokuussa sain ortoosin pois. Kuntoutuspremiuksella oli tiivistä ja harjoitteluun sain palata vähitellen. Kesällä mä tein jäällä hyppyjä ja tunnustelin mun nilkkaa. Olihan se alkuun aika vaikeeta, mutta onneksi fyssari Aki oli tukena ja kuntoutus jatkui edelleen. Mä kokeilin kesällä myös trikkausta ja tein mun fyssariharjoituksia. Vähitellen mä kokeilin myös vaikeampia hyppyjä ja nilkka kesti hyvin. Tietenkin vaatii kärsivällisyyttä ja monet jutut piti ikään kuin opetella uudelleen. Mutta ilman premiusta ja Akia mun kuntoutus olisi varmaan ollut aika vähäistä, tai en tiedä olisiko sitä ollut edes ollenkaan. Premiuksen ansiosta mä oon pystynyt nyt treenaamaan täysillä, ja keväisestä murtumasta huolimatta mä pääsen aloittamaan mun kisakauden ihan ajallaan. Tästä siis suunta eteenpäin ja kohti kauden ekoja kisoja.